No niin, nyt olisi Flipper 640 eka ajo merillä. Vähän sytytysennakkoa säädetty ja kaasarit on säädetty kohdalleen ja katsottu vähän, siellä on vähän irtonaisia vesiputkia ja kaikkea muuta. Pientä nestevuotoa siinä on vieläkin, mutta nyt lähtee aika nätisti käyntiin muuten. Vääntää avaimesta ja se on siinä. Se oli vähän hankala lähteä käyntiin nämä aluksi, mutta ei siinä mitään. Tässä on nyt, näyttää vähän mitä on tehty, eli vähän on kiilloteltu. Tuossa näkyy kiillotettu osa ja tuossa näkyy, toi on pelkästään hiottu ja tää kansiosa, niin tällä ei ole tehty mitään muuta kuin pesu. Ja käydään katsoa täältä. Tässä on trailerin nokassa vielä vene, niin runko on kiillotettu, eli siitä tuli tosi siisti ihan kevyellä kiillotuksella. Vaatii vielä vähän töitä. Saatiin ainakin esiin kaikki ongelmat ja suht vähän ongelmia ja korjattavaa löytynyt vielä tähän mennessä, että ainoa mitä ei toimi, niin toi sivumerkkivalo baarin puolella, eli toi punainen tossa, niin se ei toimi. Kaikki muut suunnilleen tekniikasta vaikuttaa toimiva. Vaihde vähän näyttää menevän vähän sinne ja tänne pesään, mutta se on pikkuhommia korjata, ei niinku vaadi sen kummempia. Et nyt käydään pienellä koeajolla.